Smörgås! Kuten varmaan monet nopeat teistä tajuaa, mikäli teidän harmaat aivosolut ovat vielä heränneet, että minä olen taas metsässä. Ja itse asiassa mä olen talsimassa kohti semmoista hienoa paikkaa, jossa mun piti käydä jo tän toisen blogiputken aikana. Mutta mä en mennyt syystä, koska mä epäilen, että se on aika tuulinen paikka. Ja se olisi toi vanha kamera olisi pilannut sen ääniraidan. Joten nyt on hyvä mennä sinne testaamaan. Toivottavasti tuosta äskeisestä kuvasta saa selvää, kun aurinko holotti suoraan tuolta takaani. Ette ollut ihan semmoista pelkkää mustaa kuvaa, mutta joo, jatketaan matkaa kohti määränpäätä. No niin, täällä mä nyt olen Lohjan korkeimmalla kohdalla. Tai ainakin Virkkalan korkeammalla kohdalla, Kukkukallio. Mä oon nyt about 10 kilometrin korkeudessa täällä vuorikiipeilijä Veikka Gustafssonin kanssa. Lähdettiin tänne vähän seikkailemaan ja Veikka lähti just tosta perusleiriltä hakemaan vähän lisähappea, kun tuntuu, ettei täällä toi hengitys oikein speelaa, mutta täällä sitä vaan rymytään. The best scenery in Lohja, helposti. Yritin katsoa äsken jotain oikein dataa itse Kukkukalliosta interneteistä, mutta ei löytynyt yhtään mitään. En tiedä kuinka korkeita oikeasti on. Pari hassua 100 metriä ehkä järven pinnasta. No tuollahan se järvi näkyy, ja jos oikein tarkastelutte, tuolla on tommonen ihan pieni nökö tuolla järvessä, niin se ei ole vene, se on kalliaasi. Lautta kahvilla, sieltä saa kalliaa ja sellaista kivaa, että jos veneellessä tuolla Lohjajärvellä tykittelee, niin jos alkaa vähän suu napsumaan, niin kalliaasiin vaan maksamaan törkeitä hintoja oluttuopeista. Mutta on kyllä hienolla paikkaa, ei siinä. Tosiaan mä ajattelin tälleen loman kunniaksi, aamu mukavasti alkoi nousemaan horisontista ja mä ajattelin, että miksi ei lähtisi nytten, kun on näin komea päivä, niin käymään Kukkukalliolla. Tosiaan, täällä on aika kova tuuli ja se on ihan hyvä, että mä en oo tullut tänne mun vanhan kameran kanssa, koska se ääniraita olisi mennyt pieleen. Mutta lopetetaan toi ääniraidoista höpöttäminen, se on nyt mennyttä historiaa se. Ja keskitytään vain tästä lähtien tulevaan. Arska paistaa suoraan tuosta. Haittaaks teitä, jos mä laitan plehat päähän? Mä en halua näyttää niinku miltään kovikselta tai mitään, mutta helpottais mun omaa oloa. No niin, hyvä. Mä haluaisin tänään jutella vähän Facebookista ja Facebookin monista ihanista ilmiöistä ja tämmöisistä muista kaikennäköistä hauskoista efekteistä, mitä se luo meihin ihmisiin ja sitä kautta meihin muihin ihmisiin. Häh? Taas mä yritin puhua jotain helvetin hienoa lausetta, mutta puolivälissä mä tajun, että tää ei tuu menee yhtään mihinkään ja sit mä vaan ajan ojaan ja sitten mä oon siellä. Mä en pääse pois, mä oon kaulaan myöten suossa. Mut joo, jätetään nyt noin vertauskuvat taas muutamaksi minuutiksi. Tosiaan Facebook, tämä aikojen suurin keksintömme 2000-luvulla. Joku on eri mieltä, joku on enemmän kuin samaa mieltä. Facebook on sinällään mielenkiintoinen. Sen pitäisi olla periaatteessa vain sitä, että ihmiset voi olla siellä ja saada helposti kontaktia kavereihin ja tuttaviin, jotka asuvat vaikka pitemmällä ja tällaista, mutta siitä on kehkeytynyt sellainen tavalliseen elämään hirveän tärkeä asia. Että löytyy ihmisiä, mitkä päivittää joka helvetin liikkeensä, mitä ne tekee sinne. Ja se on tämmösiä niin kuin mä, jotka vaan laittaa jotain biisejä, mistä kukaan ei tykkää. Paitsi minä itse tietenkin. Ja sitten se on myös helvetin hieno kanava tuoda omia typeriä mielipiteitään esille, mitä sitten revitellään internetissä hauskoilla kuvilla, mistä on nimet sotkettu. Haha, katsokaa, kun tuo henkilö on tyhmä, hän on tota mieltä. Mut joo, se on melkoinen kapistus. Kapistus, joo. Ja se on hieno, miten siellä syntyy tämmösiä kaikennäköisiä asioita. Hyvänä esimerkkinä on tämä Kony 2012. Eräänä aamuna herään raavin munioni. Ja sit mä päätän, että verkele! Ennen taihin lähtöä mennään katsoa, mitä Facebook mulle tarjoaa. Ja siinä on muutama Kony 12, ja siinä on aina joku teksti, että hei, kattokaa tää, tää on tosi painava asia. Sitten mä oon silleen, että okei, en jaksa katsoa. No, pääsen töistä himaan.
avaan Facebookin taas ja mä oon silleen, että häh? Joka helvetin kaveri? No ei nyt ihan, mut varmaan 75%. Hei, kato tää video! Tää avas mun silmät! Koni 2012. Ja mä oon silleen, että ei vittu, taas kun täällä on nyt joku tällainen tempaus, että kaikki ihmiset pasteet. Siis tää sai mun silmät auki, et niinku kui huonost Afrikas lapsil on. Ja siis niinku, okei, mä en nyt siis tottakai, mistä se nyt kertoo jostain lapsien kidnappauksista ja niistä tehdään sotilaita ja niitä varmaan seksuaalisesti hyväksi käytetään ja sun muuta. Okei, se on ehkä paskinta, mitä voi tehdä lapselle. Mutta mua ärsyttää toi, että tota, tämmönen perus sohvaperuna suomalainen ei välitä oikeastaan mistä asioista, mutta sitten kun kaikki kaverit jakaa jotain video, niin halutaan näyttää hyviltä kansalaisilta ja jaetaan myös itse sitä videoa. Sitten toisaalta ei paskaakaan välitä mistä, että maailmassa on paljon tota muitakin huolia. Ja niistä ei välitä, koska niistä ei ole kukaan tehnyt videota. Eikä kukaan jaa sitä internetissä, Facebookissa. Sitten se vasta kiinnostaa, kun se leviää Facebookissa. Se on jotenkin jännä. Totta kai siis mä ymmärränkin senkin, että eihän se muuten tulisi kenenkään tietoisuuteen, ellei sitä jaettaisi jossain. Mutta jotenkin tommonen massahypetys, niin mä en oikein ikinä lähtenyt siihen mukaan. Mä en ole vieläkään kattonut sitä Koni 2012. Mä tiedän about suurin piirtein, missä on kyse. Yhden linkin mä luin koskien sitä juttua, ja sekin oli, missä puhuttiin siitä järjestöstä, joka sen on tehnyt, kuinka non-profit järjestö se on, mutta kuinka silti he pyörittää fyrkkaa, mistä lies sitä saa, ja sellaista kaikkea, että siinä se järjestökään ei välttämättä ollut sen asian puolella, vaan ajattelivat omaa persnahkaa. Ja toinen helvetin hyvä esimerkki Facebookin massahypestä on Instagram. Mä en ole ikinä kuullut sitä sanaa ennen tätä kuukautta. Taisi olla jopa jo viime kuun puolella. Mä en ollut koskaan kuullutkaan mistä Instagramista. Kunnes yhtäkkiä Facebookiin lävähtää. Joku tämmönen ulkomaalainen ihminen, Hollywood-näyttelijä, muusikko, joku lie, minkä Facebook-ryhmästä olen tykännyt. Ja sieltä tulee aina silloin tällöin hänen päivityksiä. Niin häneltä tuli kuva, missä oli semmoset vanhat värit, ja sit siinä luki Instagram. Ja mä olin silleen, että okay, cool. Ja meni 2 viikkoa, niin joka toinen kaveri postaa jotain vitu Instagram-kuvia. Eli se on hieno, miten yksi asia aina nostaa pään ylös, ja yhtäkkiä sitä tekee kaikki. Se on kans toinen, mikä mua ärsyttää. Ei mut sinänsä on niitä Instagrameja vastaa mitään, mutta jotenkin hauska just toi, että miten noita asioita vaan syntyy. Niitä vaan pulpahtaa pintaan. Noikaan asiat ei oo niin mitään verrattuna niihin ihmisiin, jotka eivät ole Facebookissa. Ne on niinku oikeesti se suola, ne on se kirsikka siinä vitun kakun päällä. Ne on yleensä niin saatana ylpeitä siitä, että ne ei ole Facebookissa. Minä en ole Facebookissa. Minä en halua, että minun yksityisyyteni on kaikkien nähtävissä. Varsinkin jonkun Mark Zuckerbergin, joka voi myydä tietojani ulkomaalaisille firmoille, jotka käyttävät minun tietojani mainostamiseen. Minä en liity Facebookiin. Se on niinku mun mielestä oikeesti niinku, mä en oo ikinä tavannut ainut takaa ihmistä, joka ei oo Facebookissa ja joka ei ylpeile siitä, että hän ei ole Facebookissa. Minä olen parempi ihminen kuin te muut, koska minä en ole Facebookissa. Ne on kaikki sellaisia. Tosin niitä on tosi vähän. Hirveen vähän on sellaisia, jotka ei oo Facebookissa. Mut ne on kyllä aina semmosia kehuja. Ja mä tiedän nyt tähän kommenttiin tulee, että minä en ole Facebookissa, mutta minä en ylpeile sillä. Ja minulla on aivan muut syyt kuin yksityisyyden rikkomiset sun muut. Toki on niitäkin, mutta mä en oo henkilökohtaisesti törmännyt niihin. Nyt varmaan tuun törmäämään kommentteen muodossa moniinkin sellaisiin ihmisiin. Mutta näin mä sen asian oon nähnyt ja kokenut. Mä en nyt tarkoita tolla, kun mä sanon noista ihmisistä, jotka on sitä mieltä, että ylpeilee, kun ei oo Facebookissa, niin en mä nyt oo mikään Facebook-rakastaja. Mä tuun helvetin hyvin toimeen myös ilman Facebookia. Kuten mä sanoin, mä en kirjoittele sinne, tosi harvoin kirjoittele mitään konkreettista. Yleensä ne on just jotain, jaanpa jonkun hyvän biisin, kuuntelen jotain hyvän biisin, mä sanon, että hei dude, joku friendi saattais tykkää tästä, mä pistän sinne ja sit mun 300 kaverista ehkä yksi nostaa peukosille. Hyvä biisi! Sit silleen, että wow!
Mä sain joku ihmisen dikkaa mun biisiä, että todennäköisesti se kuunnellut. Sitten se on vaan silleen, että hei toi on muuta, mä oon kuullut joskus 4 vuotta sitten. Se oli vissi ihan hyvä, paina tästä peukkuun ylös. That's how the fucking Facebook works, man! Mulla on ainakin silleen, että jos mä näin, että joku kaveri postaa joku hyvän biisin, mä sitä kuuntelin. Mä vaan painan, että yes, like! Se on sitä. En mä nyt halua keskeyttää mun omaa musiikin kuuntelua sillä, että mä kuuntelen välistä jonkun biisin, joka on mun mielestä ihan ok, minkä kaveri on laittanut sen. Pitäisikö erota koko Facebookista? Ai, mut mä en voi, se on niin hyvä tapa olla tota kontaktissa ihmisiin, siis näihin Himsvlogs-tykkäjiin ja Nesretku-tykkäjiin. Se on varmaan se yksi syy, minkä takia mä oon yhä siellä. Toisaalta, nykyään kun kukaan ei soittele, tosin mä oon semmonen jätkä, että jos mulle soittaa, niin mä harvoin vastaan, mua ei kiinnosta. Okei. Let me rephrase that. Jos mulle joku soittaa, ja mulla on jotain helvetin tärkeintä asiaa, niin mä en siinä vaiheessa, mua ei huvita vastaan, mä en vastaa siihen. Ja sitten mulle käy niin, että seuraavan kerran kun mä katson kännykkää, niin se on joku kello 2 yöllä. Mä alkamassa nukkua laittamassa herätystä silleen, oh dude, mä olen soita tolle tyypille. No mä soitan aamulla. Mä painan sitä punaista luuria, että se hävii siitä se tieto pois. Laitan herätyksen aamulla herätylle. Oh, mitä mun piti tehdä heti aamusta? Oh, mennä Facebookiin, niin joo. Ja näpi ja unohan soittaa sitä takaisin. Samoin käy vähän tekstiviesten kanssa. Mä kuulen, että tulee teksteri ja sit mä luen sen vasta joskus, kun mä alan nukkuu. Ja sit mä en näin kehtaa vastaa siihen, kun mä pelkään, että jollain ihmisellä äänet päällä. Sit tuli, että voi vittu sä herät mut. Niin. Niin sit jos ei mulla olisi Facebook ja sit mä oon tosi huono käyttäytynyt puhelimessa, tosin kukaan enää nykyään soittelekaan pahemmin. Kaikki asiat hoituu Facebookissa, ennen hoitu puhelimessa, nyt hoituu Facebookissa. Puhelin syrjään, Facebook tähän keskelle. Niin. Mä en varmaan ikinä saisi tietää mistään sit. Mua ei kutsuttais mihinkään juhannusbileisiin, mua ei... Kaikki unohtais pikku Petri, no niin, tosi pikkunen. Muistatko sä yksi päivä, kun mä olin tossa Petter Forströmin puistossa, mä sanoin siinä mun ei selän takana, vaan naama edessä on ruma tehdas. Mä voin näyttää, sit se näkyy tännekin. Ootas nyt. Tästä kuvakulmasta se ei oo niin ruma, mitä se on sieltä Petterin puistossa, mutta on se kyllä tässäkin ihan tarpeeksi ruma. Mut joo, se Facebookista vaihoi ihan pikkusen maisemaa, että näkyis vähän ihanaa Suomen metsikköäkin tossa taustalla. Ja kuten yleensä näissä mun luontovideoissa, ihmisten keksintöjen äänet pilaavat nämäkin, joten tosta menee tosiaan se sama valtatie 25, niin kuin mun siinä yhdessä Melodica-videossa. Ja liikenne on loputonta siitä, sitä autoa pauhaa. Autoa pauhaa ja äänet kantautuu varmaan tännekin asti. Sinällään tois ihanteellinen mesta, vaan tulla niinku rauhoittumaan. Jos täällä kuuluisi pelkästään niinku pientä tuulen kohinaa ja lintujen ääntä, niin ai että. Kyllä täällä sielu repäis. I am turning into a Japanese person talking English. Kyllä täällä sielu lepäis ja sellaista, mutta... Jos ihan oikeesti haluaa autoäänestä eroon, niin pitää kyllä lähteä aika kauas. Mut joo. Eiköhän tämän päivän vlogautus ollut tässä ja me taas törmäämme seuraavissa jaksoissa. Palaillaan taas joku toinen päivä. Moi sulle! Te ette tiennytkään, että mä vielä suorastaan sormaa. Mä lähden vittuun.